Moro, moro! Se olisi jälleen perjantai. Viikko oli mennyt vähän niin ja näin itseltä. Maanantain tempasi vasemman leukaluun. Mikä vittu siellä? Ja se oli poikki. Ja niin, vasemman leukaluuni tohon kun täytteli kantokäsittely aineen säiliöön. Tempasi se siihen luukkuun, tai se luukku aukes pienen tuulevoimasta. Se osui suoraan tuohon leukaluuhun ja se on ollut turvoksissa vähän enemmän ja vähemmän koko viikon. Yhtenyön kävi Pori keskussairaalassa sitä näyttää. Siellä jonotteli 4 tuntia siellä kaikkien puliukkojen akkojen. Akko ei se asia. Siitä ei tullut hullu hurskaamaksi. Tänään nyt on sit seuraava aika, 2:30, että katsotaan tuleeko siitä yhtään viisaamaksi. Se on joku sylkirauhanen vai mikä, mistä viimeks höpötettiin jotain häikkää nyt on vähän, ei muuten mitään, ei pysty suuta aukaisee. Mä ostin hampurilaiset tosta paikalliselta uudelta grillit, mikä tuohon kullalla avattu niin muutama kuukausi takaperin. Ja ei perkele suu auki niin paljon, että olisi pystynyt syömään. Joutui syömään 100 pala kerralla. Se vähän laitto haasteen. Muuten mennyt ihan kohtalaisesti tämä viikko. Siellä on Joni ajokoneen kanssa edes tuo kuvasi. Tää en tiedä näkyykö. Näkyykö kui hyvin, mut siellä se mennä meusto. Jomppe. Saisinkohan mä nyt asti kiveä? Olikohan tuo nyt jo valmiiksi vähän huono tuo teräketty, kun ei se nyt tunnu menevän mihinkään. En tiedä tekeiköhän Joni TikTok-liveä samaan aikaan, nyt en se niitä jonkin verran tekee kerran. Sillä alkaa tämän päivän jälkeen kesäloma. Meinas vähän, ettei oikein nyt ole enää semmonen fiilis kuin oli eilen. Vähän niinku saas loma alkaa tulemaan. Ja ensi viikon alus sit jatkuu. Tarvii varmaan kyllä vaihtaa tämän puun jälkeen tuo teräket. Ja niin, jatkuu sillä lailla, että toi mä menen tuohon vanhaan ajokoneeseen ja ajan sillä sitten, kun tuurikaveri rupeaa tätä ajelemaan pari viikkoa sitten pitäisi sillä lailla ajella, sitten kun Joni loma loppuu. Mä käyn vaihtaa sitä teräketjun, jotta odottakaa. Laitetaan hytti tolla, josta on sattus näkemään, kun Joni tekee kuorma, niin meikäläisen turpamärkkiä pällistä.
niin. Jos se nyt ei menis vähän paremmin tohon puuhun toi järäkin. Tää käy semmonen vieno tuulen vire. Vire tällä hetkellä just tänne suuntaan mihin. Tai just niinku vasta tuule tällä hetkellä. Tossa toi 3-4 motin puu tuossa vasemmalla puolella. Mä taidan sen suosiolla jättää, mä kaadan sen toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan tein tää nyt mikä iso tuuli on. Tuossa mitä noit muutamia 3-4 motin puita kaateli, niin aika herkästi se tuntui tuohon tuulepuuskin ottavan. Se on vielä perjantai-päivä. Ja ei tässä nyt enää montaa tuntia ole tätä päivää jäljellä, kun sen lekuri tarvii lähteä, niin ei viitti tässä kohtaa päivää enää kaataa sitä puuta päälle. Ei ole timpali ihan niin tylsä alkuviikko, joutuu heti odottelemaan, koska kohan se kone tulee kuntoon, kun se apina kaatu puun päälle. Ja sillai vähän mieteen. Kyllä se taisi siinä teräketjussa oli kyllä sen aika paljon railakkaampi toi puu. Uuni kaatuu. Tää taitaa olla tämä leimikon paras kohta, mitä mä nyt ole. Koivuu täältä tulee aika paljon. Se on kyllä yllättävän hyvä tai tervettä koivu. Siitä saanut tosi paljon tehtyä tukkia näille lakeuksille, mitä normaalisti täällä on, että yleensä se on niin mutkasta tai sitten vähintään lahoa. Sitä ei kauheasti täältä tuu. Mutta tästä kohtaa näyttää ihan, tai ei tästä kohtaa, mutta tosta mistä nyt äsken tein. Heti kun on puhdas kuusikko kohta, niin sitten näköjään alkaa tulee lampu. Kyllä se sekamettä tuntuu olevan semmoinen, että se aika paljon sitä lahoa näköjään estää, että ei se tuu lainkaan niin paljon, jos on sekamettä ja saatikka sitten, jos on ihan täysin kuusimettä. Kyllä se laho vaan silloin yleisempää on. No tietysti on paljon enemmän kuustakin. Mitäskö tuo iso kuusi kaataa? Ei. Kyllä mä kaada se toiseen suuntaan. Tänään tarvitsisi tehdä vielä männystä, otanta, koivusta ja haavasta. Mä tuossa aamulla tein jo otannat, että on yhtä saatana otantojen ottamista. Työpäivät nykyään koko ajan tarvitsee. Eikä siitä ole kuitenkaan yhtään mun mielestä paremmin enempää hyötyä. No. Viisaa päättää siitä asiasta. Kai se, jos tämäkin puu tonne nyt kaatuu, mihin se nyt pitääkin kaatua, niin eiköhän se nyt tuo isokin simmaksi. Kyllä, tää nuri. Tääkin on kuitenkin 1,5 motin. Jötikkä on tämäkin puu todennäköisesti.
sitten, kun tätä on 30-40 metriä tullut tätä uraa, niin ei ole vielä tullut ajouralla kiveä vastaan. Noin muut urat olikin semmosia, että siinä ei 10 metriä pitempään. Ai, no tää oli 2 mottia. Oli tää nyt vaan perkele, että kyllä se saa olla vielä siinä jätetään. Joni, siellä tulla tuivertaa sekä kuormas kanssa. TikTokia tuossa, kun no nyt on ollut pieni suvantovaihe, en ole sitä nyt jaksanut oikeastaan paljon katsella. Mulla meni siihen vähän niin kuin kyllästyy. Siellä on videoita, mitkä on niin kuin tehty samalla, sama ääni laitettu miljoonaa eri videoa ja sitten on vaan eri ihminen, kun se höpöttää. Mun mielestä ei siinä ole nyt mitään mieltä siinäkään. Sitten niitä videoita tulee aivan samanlaisia. No, ei se. Ei ole ehkä se meikäläisen formaatti, se niin kuin jossain vaiheessa totesinkin. Motokuski olisi edelleen haus tähän koneeseen. Ei ole vielä ketään hakemusta. Tai ei ole pomo vielä sitä hakemusta tehnyt, mutta toi. Sellaista tähän kaivataan tosi jossain vaiheessa. Laittakaa hakemuksia tulee. Saas nähdä milloin ensi viikko. Ensi viikko to ajokoneen kanssa lähtee luonaan. Viimeksi kun sillä ajoin, niin se ei kyllä luonannut kerran millään lailla. Toivotaan, että nyt ei olisi vähän parempi. Siellä vissiin vähän kallistelee. Vähän kallistelee, kun nosturi piti toisella puolella olla. Siinä on kyllä varmaan aika varma laho. Laho tämä puu. Meinaa tämä takki. Siitä tehdään laho. Se oli laho. Jatkuuko vielä? Jatkuu. Se edellinen video muuten, mistä mä tein. Minkä tein, niin missä oli niitä muutama mökki. Muutama puu siellä mökin pihasta. Niin. Ne on. Mä tykkään tehdä niitä ihan sen takia, että siinä saa metsäomistaa niin paljon. Kun sekin niin kun näkyi niistä kuvista, että ne oli aika isoja puita ja varjosti tosi paljon sitä pihapiiriä, niin muuttaa kyllä aivan järkyttävästi sitä maisemaa ja sitä mökin luonnetta. Jos tietysti nyt ihan sama mitä täällä tekee, niin totta kai täälläkin näkee työsieliä. Siinä on ihan niinku, voi vittu ja se muuttuu taas lähdössä.
Se oli laho alus loppu. Tukki tosta lahoks. Lahoks ja sit pätkästää se vielä sit. Pois, voi vitsi. Tuo pää oli terve, mutta sit se muuttukin lahoks tosiaan. Niin, niitä on kyllä ihan... Ja se lähinnä jos mä nyt sanon videolle, että ei oo tullut viinaa pitkään aikaa, niin se ei oo, ei oo mikään, että toi nyt tarvii tuoda mun viinaa, se on lähinnä vitsi. Niin jossain vaiheessa niitä puteleita tuli niin paljon, että on... Että rupes itseäkin naurattaa, että mihin tämän viinamäärän kanssa joutuu. Onneksi on niin... janost kaveriporukkaa, että kyllä aina jollekin maistuu. Ja totta, kyllä se ehkä itsellekin kuumina kesäpäivinä, miksei maistuisi. Se on hyvää. Mäntytukki ja koivutukki. Ei ole noin paljon sit koivutukkii tullut, mitä täältäkin työmaalta oli tähän mennessä tullut. En muista koskaan viimeksi. Siitä on hetki aikaa. Huomen meillä olisi pesäpalloturnaus. Pesäpalloturnaus ja siinä on vaan aika persi. Huomiseksi on luvattu aivan helvekollista vesisadet. Ja ei se nyt kauhea paljon mairittelisin vesisatteeseen mennä pelaamaan. Siinä on jo vaan semmonen, että se on varattu se Ulvila pesäpallostadion ja siinä tulee UPV naisia sit vähän lisäksi, kun ei tullu ihan tarpeeksi pelaajia meidän porukasta. Niin paljon muuta ohjelmaa ja kesä tietysti on. Ei sitä kauhean helpolla noit viikonloppuja välttämättä vapaaksi saa ja niin päin pois. Ne sit onneksi aina tulee noihin mukaan. Ja jos se tosiaan niin huomen kauhean vesisatee siihen heittää, niin katsotaan nyt millaiset pelit saadaan pystyä. Sen jälkeen pitäis mennä sit vähän saunomaan ja on omaa työporukalle ja se on ihan hienoa, kun niitäkin näkee kuitenkin sitten taas niitä pirun harvo tuota työporukkaa. Tietysti tämä porukka, ketä aina koneketju kohtainen on, niin niitä nyt näkee. Mutta sitten taas puuautokuskeja ja muita ajokoneja ja motokuskeja, niin niitä näkee niin harvoin, että se on ihan kiva päivittää välille. Mikä tässä mottikeisari on. No, ehkä niistä asioista ei siellä. Toivottavasti ei puhuta. Itse ainakaan kauhean paljon vapaa-aikan ei kiinnosta työasioista. Työasioista puhuettua. Mieluummin kyllä jostain muusta. Tämä tuli ainakin lyhkäseen kattoon.
on se. Tää kesä on vähän siinä mielessä. Tänään olisi ollut yhden polttarit. Tai olisi alkanut tänään, mutta ne kesti. Mä nyt jätin väliin. Et sit on häät on tietysti tulos sit vähän ajan päästä. Ja viikon päästö firman, oliko se viikon päästö vai kahden viikon päästö? No, kuitenkin tässä muutama viikon sisällä niin on firma kesäteatteri, mennään ton Veneskoskelle kesäteatteri ja sit sieltä syömään ja sit on seuraavan päivän kummipoja rippijuhla, nyt kauhean paljon ei voi teatterilla maistella tota muumijuomaa. Muuten saattaa papi edes kädet vähän vapaajat. Tietysti jos vetoo Parkinsonin tautiin, niin se voi ehkä auttaa vähän asiaa, mutta en tiedä meneekö läpi. Jos on humoristinen pappi, niin menee. Meillä oli silloin, kun me mentiin emännän kanssa naimisiin, niin meillä oli aivan mahtava meidän vihkimispappi. Se on muutama kerran tullut vastaan sillä niin kuin siviili päällä, niin se kulkee musta nahkatakki päällä ja toi ilmeisesti tykkää heavy musiikista. Jonkin verrankin, mutta sanotaan, että ei sitä aina välttämättä kyllä ihan heti usko, että mitäs millainen ihminen on sitten niinku siviilis, että jos vaikka pappi onkin, niin se ei tuo ennen vanhaa tuo, nyt olisi ihan täysin skandaali, kun pappi menee Iron Maidenin keikalla tai kuuntelee jotain mörinä musaa, niin voi olla, että olisi kirkosta tai mistä pappis jutusti erotettu. Onneksi maailma muuttuu. Itse en kyllä siihen puulaakin enää kuulu. Oli pakko itse asiassa liittyä uudestaan siihen. Kun emännä veli pyysi kummiksi niitä muksuun, tarvitsi sen takia sitten liittyy takaisin, olisi pappi muuta taas todennut, että ei onnistu. Se ei mene jotenkin mun järkeeni se, että sä maksat koko ikäs kirkollisveroa ja ei se nyt tietysti varmaan paljon vuodessa on, mutta sanotaan, että jos 70-80-iseksi taaperrat tässä plantaa sille, niin on se kuitenkin sen verran iso summa, että sillä varmaan jotain muutakin käyttöä olisi ollut. Niin sä et kuitenkaan saa siitä yhtään mitään. Mä voisin kirkkoon liittyä sama tien, jos siihen sen jälkeen kuuluisi, että kun sä potkaset tyhjää, niin siihen kuuluisi arkut ja hautapaikat ja kaikki mitä siihen nyt kuuluu, mutta kyllä jos joku on kallis lystiin, niin kyllä se on kuoleminen. Tässä oikeastaan puolen sukua tai yli puolen sukua jo haudanneena, niin tuo niin. Tietysti kaikki nyt ei ole tietysti lähiomaisia, mutta pelkästään arkku ja nämä niin maksaa tuhansia euroja, niin se kannattaa olla kyllä joko ihan persaukinen tai sitten miljonääri, kun kuolema alkaa. Tulee muuten suvuliin saatanakalliiksi.
tää hyvä kohta leimikosta niinku loppu tähän. Nyt alkaa tulee sitten taas tätä koivuhaapa sekametelisoppaa. No, ei se mitään, tehdään pois. Tietysti tää on vähän huono sanoa tässä vaiheessa, tämäkin sama lause, mitä mä nyt oon välillä sanonut, että jos et oo vielä kanavaa tilannut, niin laita tilaukseen. Pian menee 3 tonnia rikki ja sitten tarvii keksiä joku 3 tonnia. 3000 tilaaja video. Video, että ne palkintojutut, ne nyt mä vähän niinku laitoin tohon taka-alalle. Ihan kiva nekin varmaan olis. Joo. Tää on tämmönen perjantai-video. Ja kyllä mä sen vähän nyt päätin, että ellei nyt jotain eriskummallista tai jotain erikoista työmaalla ole, että sit tarvitsis tehdä videota, jos ei mettaamista erikseen halua, niin sit voi tehdä video muunakin päivän kuin perjantai. Mun mielestä tää on ihan kiva tällainen viikonlopu alkajaisiksi ne. Tehdä sit jonkinnäköinen, kun näin nyt kerran tulee tehty. Voi vittu, ja sahasin kun mä edes viimeisellä. Noniin. Sahasikkaan. Joo. Päätetään perjantai kivesahaukseen. Ja jatketaan taas ensi viikolla, silloin mä olisin jo näillä näkymin ajokone. Viikon loput ja hyvää alkavia kesälomia, jos alkaa, ja jos loppuu, niin hyvät sillekin. Moro!